isä, jonka kerran elässään. Miksi sä oot täällä piha? Se muutti tänne. Sen nimi on Mirko. Rahana 8 vaihdossa 12 markkaa. Hupa. No katso tätä. Et saa tätä aluetta muutenkaan mainostan. No, tää on hieno. Vain tunne voi liittää. Et tienny. Täältä hävis semmonen pikku lapsi. No vähän se olla eksynytkin. Se on napattu. Mitä jätkä? Mun veli sanoi, että ne puhuu jostain pedosta, joka on napannut sen. Et aikuiset tietää. Onks näkynyt ketään vieraita täällä hiippailemassa nyt? Ei me ketään olla nähty. Mieltä viedään kaikki. Se on kutsu demonille tulla. Ja niin se tuli. Ja koko munkkivuori oli yhtä kadotuksen valtakuntaa. Nyt se tuli.